Tampereen messu- ja urheilukeskuksella on meneillään uuden hallin rakennustyöt. Ohjelmasarjassa seuraamme hallin rakentumista. E-halli valmistuu syksyllä 2013. Tampereen messu- ja urheilukeskus on vuonna 2005 perustettu osakeyhtiö, jonka omistaa Tampereen kaupunki 66% ja Tampereen messut 34%. Ja yhtiön tehtävänä on hallinnoida, kehittää ja markkinoida tätä tapahtumakeskusta, Tampereen messu- ja urheilukeskusta, joka on perustettu vuonna 2005, tämä osakeyhtiö. Nämä hallit on perustettu täällä jo aikaisemmin, eli meillä on neljä messuhallia täällä. Meillä on B-halli on vanhin, joka on vuonna 1937 rakennettu vanha lentokonehalli. Sitten on varsinainen pirkkahalli, 1985 rakennettu suurin näistä halleista, 11 500 neliötä pinta-alaltaan. Sitten vuonna 1998 rakennettiin C-halli, joka on 8 800 neliötä, ja uusin on 2006 rakennettu D-halli. Ja nämä kaikki on monitoimihalleja ja toimivat sekä urheilukäytössä että messu- ja tapahtumakäytössä. Ja tapahtumapäiviä meillä on kaiken kaikkiaan täällä noin 80 vuosittain. Ja loput on urheilukäyttöä, eli meidän käyttöaste on täällä todella korkea, yli 80%. Eli niitä vapaita päiviä on oikeastaan ihan vaan kesällä muutamia siellä täällä. Muuten hallit ovat jatkuvasti niin kuin kovassa käytössä. Ja käyttötarve on jatkuvasti kasvanut ja sen takia näitä halleja on rakennettu lisää. Ja nyt meillä on tarve, on edelleen tapahtumia, uusia tapahtumia, jotka haluaisivat tulla tapahtumajärjestäjät, jotka haluaisivat tulla järjestämään tänne tapahtumia, ja emme ole voineet myydä heille mitään, koska tilat on täysin varattu. Uusi e-halli, joka näkyy tässä oranssilla värillä, niin on tarkoitettu ja suunniteltu nimenomaan sitten tapahtumakäyttöön. Meillä on täällä myöskin kokoustiloja ja ravintolatiloja. Täällä on 8 erillistä ravintolaa. On kiinteitä ravintoloita ja sitten on tapahtuma-aikaisesti rakennetaan vielä näihin halleihin ravintoloita. No, tämä rakentaminen alkoi tässä nyt sitten marraskuun, ihan lokamarraskuun vaihteessa, marraskuun ensimmäisenä päivinä, että nyt on pohjatyöt juuri lähteneet käyntiin, että nyt siellä parhaillaan paalutetaan. Kun Hannu tuossa jo vähän alkuun kertoilikin, että mitä tähän on nyt sitten ajateltu tehtäväksi, niin ensinnäkin niin kuin Hannu sanoi, niin tästähän tulee tämmöinen pääsääntöisesti siis tapahtumahalli, ei niinkään urheiluhalli, mutta sitäkin voidaan, sisäliikuntaa voidaan kyllä siellä hallissa harrastaa. Tämähän on pinta-alaltaan, siis kerrosalaltaan noin 11 300 neliötä kaikkinensa, pääosin yksi kerroksinen halli, ja ensimmäiseen kerrokseen, siis maan tasoon, sijoittuu tämän A- ja E-hallin väliin ensinnäkin tuommoinen aulatila, noin 12 metriä syvä aulatila, jonne, joka sinällään on tietysti liikennetilaa ja välittävää tilaa A- ja E-hallin välissä, mutta sinne myöskin sijoitetaan yleisö-WC:t ja vaatesäilytystilat, jotain monta pientä palvelutilaa. Sisäänkäynnit on sekä täältä etelästä että täältä pohjoisesta tähän aulatilaan. Ajatellen, kun tänne on muodostunut tämä uusi pysäköintialue, niin sieltä kuitenkin yleisö tulee myöskin sisään, niin on helppo sisäänpääsy. No sitten, mitä tässä ensimmäisessä kerroksessa muuten on, niin E-hallin tähän eteläpäätyyn sijoittuu ensimmäiseen kerrokseen ihan valmistuskeittiö, valmistustasokeittiö, ja sen yläpuolelle ikään kuin tähän parvikerrokseen sitten ravintolatila, noin 250 ravintolapaikkaa. Ja sitten itse halli muodostuu tähän tilaan, ja tänne pohjoispäähän on sitten sijoittumassa kahteen tasoon koko tätä messu- ja urheilukeskusta palveleva logistiikan keskus, niin kuin Hannu tuossa aikaisemmin sanoi, jossa siis nämä messut valmistellaan. Heillä on alihankkijoita, jotka näitä messuja rakentaa, niin kaikki tapahtuu sitten saman katon alla kahdessa tasossa. Nyt on ajatus se, että nuo kaarihallit on nyt elää omaa elämäänsä, ja nyt tämä E-halli, niin sen arkkitehtuuri noudattelee hyvin pitkälle tätä,
tätä toteutettua D-hallin arkkitehtuuria. Värimaailmakin on samaa, mutta hiukan ehkä käänteisessä järjestyksessä, mutta että pyrittäisiin saamaan semmoinen yhtenäinen, jonkunlainen yhtenäinen pääjulkisivu tälle koko keskukselle, koska näissä on yleensä ollut vähän semmoinen mentaliteetti näissä keskuksissa, että rakennetaan pala palalta vuosi vuodelta ja ei niin kuin aina osata katsoa tulevaisuuteen, että voitaisiin ajatella, että minkä näköinen se sitten se kokonaisuus on, mutta että tällä meidän masterplanillahan tähän nyt on pyritty ja todella niin kuin arkkitehtuuri on kyllä hyvin paljon D-hallin kaltainen.